Olen Paavo Tanni. Olen työskennellyt Akkopoverilla nyt kaikkiaan 20 vuotta. Ensimmäiset 5 vuotta työskentelin moottorikokoonpanossa tuotannon työntekijänä ja seuraavat 5 vuotta kokoonpanon työnjohtajana. Nykyisessä toimessani moottorikokoonpanon valmistuspäällikkönä olen ollut viimeiset 10 vuotta. Voin ylpeästi sanoa Akkopoverin olevan yksi Suomen automatisoiduimpia tehtaita, jossa investoidaan kehitykseen ja työhyvinvointiin. Akko työllistää kansainvälisesti noin 25 000 ihmistä. Akkopoverilla on toimintaa 4 eri maassa. Ja Akkopoverin Linnavuoressa työskentelee noin 1000 henkeä tuotekehityksen, tuotannon, myynnin ja markkinoinnin sekä monen muun tehtävän parissa. Valmistettavat dieselmoottorit, olivatpa ne sitten suuria ja tehokkaita tai pieniä mutta sitkeitä, toimivat monien maailman suurimpien traktorimerkkien sekä maatalouskoneiden sydäminä. Mitä ikinä saavutetaankin, saavutetaan se yhdessä. Jokaisen teknologisen innovaation, laatustandardin ja asiakaspalveluteon takana on ihminen, jolla on visio, taitoa, taitavat kädet ja tahto tehdä työnsä hyvin. Se on voimaa yhdessä. Mun nimeni on Joonas Ansamaa. Mä opiskelen tällä hetkellä Tampereen ammattikorkeakoulussa ja työskentelen samalla keikkalaisena täällä Akkolla. Tutustuin Akkoon koulun kautta, jonka kanssa Akko tekeekin paljon yhteistyötä. Päätin sitten hakea tänne Solin kautta töihin. Työvuoroihini pystyn itse vaikuttamaan ja saan tehdä täällä töitä joustavasti tilanteiden mukaan. Sollin kautta vuorojen varaus ja työsuhdeasioiden hoitaminen on onnistunut mutkattomasti. Itselläni ei hirveästi ollut aiempaa kokemusta tehdastöistä, mutta harrastusten kautta olin kerännyt osaamista tämän kaltaiseen työhön. Ja nyt käytännön kokemusten kautta omalle alalle työllistyminen helpottuu koulusta valmistumisenkin jälkeen. Parasta tässä työssä on se, että pääsee rakentelemaan kaikkea. Jos on pienempänä ollut lempiharrastus Legojen rakentelu, niin tää on vähän niin kuin sama, mutta isommassa mittakaavassa. Ja ei tietenkään voi jättää mainitsematta hyviä työkavereita ja hienoja esihenkilöitä. Mä oon Jan ja mä työskentelen Akkolla keikkalaisena Sollin kautta. Mä oon tykännyt työskennellä Akkolla tosi paljon ja tavoitteena on kehittää urani täällä. Täällä on myös hyvä se, että vaikka kuin alukas tällä alalla, niin pääsee helposti kiinni työtehtävistä, koska Akkolla panostetaan kunnon perehdytykseen. Täällä on myös hyvä työilmapiiri ja ihana yhteisö. Bonuksena on myös, että työkavereiden kanssa tulee hengailtua myös vapaa-ajalla, niin täältä saa hyviä kavereita.